Tiisu oli äsken Siltasessa keikalla julkaisemassa sinkkua. Nyt kun on syksy, jos Tiisu olisi sieni, niin mikä sieni Tiisu olisi? Mä en tiedä muuta kuin herkkusieni. Ja kanttarelli. Kanttarelli olisi minäkin sanon. Se on Pausternakka, jos ollaan tarkkoja. Mun mielestä Tiisu olisi enemmänkin Pausternakka kuin Kanttarelli. Niin. Ja se on kun sieni pitäisi vaihtaa. Niin. Sieni. Antti. Kiitos. Juures, eikö se ole Palsteri? Niin, mutta mikä oli kysymys? Jotain? Niin, mitäs nyt kun teillä on Amerikan meininki, että on ison maailman levyyhtiö ja kaikkea sellaista, niin onko meininki muuttunut? Mikä on muuttunut? Onko mikä? Ja Amerikan meininki. Ei ole mitään Amerikan meininki. Oli tämmönen, Perussuomalaiset. Nyt kun vaan saatiin levyyhtiön mukaan, niin siellä on pari muuta tyyppiä samalla kannustamassa meitä näihin hölmöihin juttuja. Niillä on ehkä joskus vähän antaa siihen rahaakin, mutta ei se muuten tätä meidän metodia hirveästi muuta. Se on hyvä, niin. Fyysisellä rahalla. Ei sillä henkisellä rahalla, joka kanssa me ollaan ennen jouduttu pelaamaan. Henkinen raha on, se on hyvä. Samaa surullista musiikkia syötämme edelleen. Samanlaisella tarvikkuudella. Joo, et ei se niinku fiilis keikalla ole muuttunut siitä niinku ekasta keikasta verrattuna tähän keikkaan. Ihmiset on ollut vaan lisää. Eikä niin. Jos niilläkään. Kyllä se aika 50-50 vielä on. Mut se on joka kerta yhtä hauskaa. Paljon teillä on ollut keikkoja? Yhteensä 60. Aika tiukka keikka kesä oli tossa. Että ne oli meillä toistakymmentä keikkaa ja kyllä siellä hyvin festareita kierrettiin, isoja ja pieniä. Se oli mukava käydä just eri paikkakunnilla katsomassa, että miten niinku vaikka Kuopiossa meistä tykätään. Että Ei ollut ennen just ollut että olisi päässyt ulkopaikkakunnalle. Siinä on heti oma semmoinen fiilis siinä, kun hetken, että nyt täällä, jotka ei koskaan ennen kuullut samastuu noihin juttuihin täällä. Ja se oli hyvä jatke tälle meidän niinku, kun Helsingissä ollaan aika paljon pyöritty, niin hyvä saada ihan tavallaan eri näkökulma siihen. ihan uusi yleisö. Aivan, Helsingissä kuitenkin on ollut niitä kavereita, jotka sitten on Turvaverkosto! kaikki kunnia kavereille, mutta sitten se on niinku kuitenkin helppo vetää, tai helpompi vetää varmaan sitten. Tai en tiedä, onko jopa vaikeampi vetää kavereille. Erilaista se kuitenkin Niin. Se on hauska katsoa se ilmeinen evoluutio, mitä siinä tapahtuu, kun se tyyppi tulee keikalle, joka ei ole koskaan kuullut. Ja se on silleen, olisi sitä vähän illanviettoa ryhtyä. Kun bändikin suuntaan. Tuo ärsyttävää ääni tuolla laulaa. Ja loppuillasta jorataan kuin vittu hullu lehmäsa. Näin se on. Joko noin, tai sit sikään näin. Joo. Se molemmat on Sit se yhtä koko hyviä. loppukeikan näin. Siinä on kaksi Se vaihtoehtoa. harvemmin kuulee kuitenkaan lähtee pois. Jos joku ei digaa, niin se jää siinä Satumaan! Jää ei osoittamaan sen, dikkailemaan että se... siihen. Yleensä tulee jonkinlainen reaktio, olkoon se sitten jonkin tyyppinen sormi tai sitten täysjoraus. Ja se onkin just hyvä, että tulee se jonkinlainen reaktio. Et se jos ei niinku herättäisi mitään tunteita, niin se olisi varmaan se kaikista pahin. Niin, se olisi yhtä tyhjän kanssa. Se on klisee, mutta se on totta. Puiston penkiltä katsot maailmaa, kun robotit ulkoiluttaa koiriaan. Sitä moitit, nuoruudessas oli kauniimpaa. Sitä moitit, moitit. Painet ne tappaa meidät.
Mites se live-homma on aika silleen irtonaista ja siellä sattuu ja tapahtuu lavalla, niin miten te valmistaudutte keikkaan? Tämä on muuten hauska juttu. Tämä oli oikeasti, tämä oli semmonen keikka, mihin me oikeasti treenattiin. Me oli varmaan 4 treenit. Joo, 3 tunnin vetoja aina. Ja sitten meni ehkä eniten vähän. Niin. Joo. Tää on ehkä eniten levällään keikoista. Mut ei, se on Ei rock and roll Se on lifestyle. niinku jokainen keikka aina semmoinen. Mielestä opimme ei treenata seuraavaa. Joo, ei todellakaan treenata enää. Lahjattomat treenaa. Mut joo, joskus niinku yritetään valmistautua keikkoihin, mutta sitten ollaan todettu, että se on enemmän todella mahdotonta siihen tilanteeseen valmistautuminen. Me voidaan niissä treeneissä kyllä yrittää haalia kaikenlaisia työkaluja, että miten okei, nyt henkauttuu tuossa kitara näin, millaista jamia me lähdetään tähän nyt. Me opetellaan nämä sointukerrat niin hyvin, että me osataan lähteä mistä tahansa kohdasta alkuun, kun Henkka päättää hypätä päällä vaikka Rovaniemellä niin sinne jokeen. Niin okei, mehän pitää näitä 3 sointua veivata, jotka me ollaan treenattu. Ne treenit ei ole semmosia valmiiden pakettia opettelua, vaan enemmän just semmosia, että meillä on erilaisia mekanismeja, miten me voidaan niin kuin pelastaa joku tilanne. Tai yrittää ainakin pelastaa. Joskus ollaan yritetty sitä, että ollaan niinku mietitty vaikka settilistaa etukäteen valmiiksi. Niinku vaikka viimeinen, mutta se ei ole koskaan toteutunut. No ei se kyllä settilista, että Mutta niin mikä oli kysymys? Tässä on Helmi, joka soittaa Karmeenyhtiössä. Ja he soitti... Mä en oo nähnyt sitä, millaisen keikan te veti. Se oli älyttömän hyvä keikka. Se. Mutta en enää kokonaan, mutta se oli helvetin hieno keikka. Olla herkkä. Elektronisoitettu musiikkia. Se oli hieno. Kuulin pätkän, se oli hyvä. Kysy eka, ota hänet. Ja sit me voidaan. Sano jotain Tiisusta. Tiisu on kerta toisensa jälkeen sikakova. Ne patoutuu ja purkautuu lauantaina minulla on iso vallassa, mieli ja solu vallassa. Kaukin tuo löytää sen syyn. Mä otan kuulla tehty, mutta minua ja mun sähköityy. Mä taitaa olla täysin minun syy. Joka sytestä saveksi turneet, senä sydeksi palautta ennalleen. Kyllä minä minä teen, suomalaisen suurin mies on sisu. Se laittaa tunteet tulla nukkumaan. On. Kaivo yrittää kelin asteikon. Tulla alkaa, kun kaikki potkii päätä. Mä en voi syystä ja punaista. Mä tiedän, kun mä jotain en muista. Ei mun jälleen pouta on. Savessa lyön ja pyydistän. Skolioosin kuitenkin yhdistän. Sitten kuljen läpi, jos kivi on liian iso.